Tällä hetkellä me ollaan Tampereella. Eilen ajettiin tänne sieltä Turusta, mihin saavuttiin laivalla, lautalla. Ja me luultiin ihan, että toi äänestys, mikä eilen oli, niin siinä oli vaihtoehtoina, että joko mysteereitä ja jännitystä tai sitten vauhdin hurmaa. Niin me luultiin ihan, että se mysteerit ja jännitys olisi niinku toi Vakoojamuseo, mikä on tossa. Niin sen takia me vähän niinku tultiin tänne, koska me luultiin olevamme hirveän fiksuja ja ovelia. Mutta sitten saimme tänään viestin korvanappiimme, että kyseessä ei olekaan se, vaan kyseessä on suomalaisen kirjan erikoismuseo Pukstaavi Sastamala. Sitten täällä lukee, että kiehtooko dekkarit ja mysteerit. Pukstaavin päänäyttely kertoo suomalaisen kirjan tarinan inkunaabelista e-kirjaan. Lisäksi siellä on jännityskirjallisuuteen pohjautuva pakohuone Pakomuseosta. Yhdistää dekkarikirjallisuuden perinteen pakohuonepelin logiikkaan. Tää kyllä kuulostaa oikeesti erittäin mielenkiintoiselta. Mä en yhtään tiedä, mitä tarkoittaa inkunaabeli, tiedäksä? Ei. Se on varmaan joku niinku kirjoihin liittyvä asia, tällain viisaasti päättelen. Mutta nyt minä lähden syömään jäätelöä ja me lähdemme Sastamalaa kohti. Elikkä ootte nyt saapunut suomalaisen kirjanmuseon Pukstaaviin. Onko tää teille entuudestaan tuttu paikka? Ei ole. Ei lainkaan. No niin, tervetuloa sitten ensimmäistä kertaa. Eli meillä on täällä yläkerrassa meillä on päänäyttely ja siellä on suomalaisen kirjan tarina esiteltynä. Ja sitten meillä on vaihtuvana näyttelynä nyt tässä Pakomuseosta Pakohuonepeli. Joo. Eli se on varmaan ehkä se, mikä teitä nyt houkuttaa tänne. No ehdottomasti joo. Pakohuoneeseen pystyy keräämään lisäpisteitä, okay, kun etsii sieltä näyttelystä näitä kuvia ja sitten joo, kirjoittaa tuohon, mitkä ne on. Ja johonkin okay näistä kuvista on piilotettu museokortti. Loistavaa. Arvottavaksi. Yes. Yes. Okei. Okay. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Nähdään. Mä olis pakko sanoa heti ekalta, kun tulee vielä, että tää on kyllä ihanan näköinen tää itse talo myös. Ja tää on portaat, jotka on täynnä teepussiaforismeja. Kas. Mä vähän luulen, että nää on kyllä suomalaista runoutta. Me voidaan saada lisäpisteitä meidän pakohuoneeseen, jos me löydetään näitä yksityiskohtia. Oi, tää pitää kyllä käydä tosi huolella läpi. Ai, se on kaksipuolinen. Joo. Tää on tosi kiva. Tässä on kirjansidonnassa tällainen seinällinen. Ja näihin saa koskea. Mä tykkään siitä, että asioihin saa koskea. Siinä on pergamenttista paperia. Vuohennahkaan. Yksi suuri asia, mitä täällä otetaan huomioon, on myös niin suomalainen sarjakuva. Että ei ole pelkästään kaunokirjallisuutta, vaan tämä on myös ihan kaikin puolin tämä suomalainen kirjallisuus on esillä täällä. Kato, mikä siellä on! Olis toi se. Me löydettiin tämä laite ja me löydettiin myös museokortti arvottavaksi. Tiesitkö sen, että 70-luvulle asti kuka tahansa ei saanut myydä kirjoja. En tiennyt. Et kirjoja ei saanut myydä niin kuin paitsi luvanhaltijat. Koska? En tiedä. Tässä on muuten toi. Ai sä löydät. Hei, tossa on inkunaabeli. Inkunaabeliksi kutsutaan ennen vuotta 1501 painettuja kirjoja. Se on kehtopainate. Täällä on erikseen tää koko kirjan, pystyy lukea täältä. Tai onks tää nyt koko kirjan, mutta ainakin otteita täältä näin. Et jos tollaan niinku latina on niinku hallussa, niin... Onks tää sulle tuttu apine? Mulla oli tollanen koululaukku siellä, kun mä menin ekalla. Siis kuinka vanha sä oikeesti oot? Mulla oli tollanen, täsmälleen tollanen, mutta ei pikkusen eri värinen. Se oli siinä, vaalea siinä. Nyt me tutustutaan Kalevalaan. Mä jotenkin dikkaan siitä ihan hirveästi, että Kalevalasta ammennetaan edelleen niin kuin nykypäivänä tosi paljon niin kuin suomalaisia kulttuuriasioita. Tässä on just niin kuin, että metallimusiikkia esittämä Amorfissa inspiraatiossa Kalevalasta. Sitten tässä on vieressä tämä yksi Kalevalan tunnetuin teos. Tai siis niin kuin Kalevalasta kertova tuo Akseli Gallen Kallela Ainotaru. Ja sitten tästähän oli just niin kuin, olisiko se nyt ollut vuosi sitten tai jotain tehty sellainen, että tässä niin kuin setämies ja
nuori setämies tulee spleinaamaan nuorelle naiselle, miten uidaan tai jotain vastaavaa. Se oli kyllä nykypäivän feminismi mitkalevalla. Setämies. Oh, nyt. Okei, okay, nyt me ollaan käyty tää ympäri. Ihan mielettömän ihana. Jotenkin siis todella informatiivinen. Mä sanon jokaisesta museosta, mutta minä tykkään oppia uusia asioita. Tämä on tietyllä tavalla yllätys myös. Tämä oli kyllä, kerran, joo, positiivinen yllätys. Mm. Tietyllä tavalla. Täs, mitä me oltiin? Tunti? Tunti, joo. Me mentiin aika reippaasti, mutta... Siitä huolimatta, vaikka tämä on pieni museo, niin tämä on tosi paljon kannattaa. Niin. Tässä on vielä, että miten... Et mitkä kuusi teemaa täällä on? Kirja esineenä, kirjallisuus ja kirjailijat, kirja ajatuksesta esineeksi, kirja siirtyy lukijalle, kirja lukijan kotona ja kirja yhteiskunnassa. Niinku erittäin kattava. Kuusi teemaa ja tässä on niinku kaikki suomalaisesta kirjasta. Outo tauti, selittämätön tauti on tullut kaupungin ylle. Ihmiset ovat paineet koteihinsa ja kaduilla on tyhjää. Rikoskomissaario Koskinen on saapunut selvittämään tätä outoa mysteeriä ja hänellä on mukanaan joukko eturivin muita komissaarioita. Mutta nämä tutkimukset ei ole sujunut niin kuin piti ja nyt tarvitaan teidän apua. Olkaa hyvä ja astukaa sisälle ensimmäiseen huoneeseen. Kiitos. Sitten mennään. Sitten mennään. Nähdään. Kyllä. Oi. Tästä lähtee. No niin, ja tästä eteenpäin me ensin näytetään, että miten näitä ratkaistaan tietenkään, koska ei haluta spoilata. Tietenkään. Komissaario Koskinen saa nyt salapoliisi Koskisen ystäväkseen. Me ollaan pakopelin kolmannessa huoneessa. Onko näitä yhteensä neljä? En mä tiedä. Mun mielestä näitä on yhteensä neljä. Äskeisessä huoneessa me ei saatu yhtään mitään oikeiseksi. Mua ärsyttää se ihan hirveästi, koska tässä pitäisi olla jotain oljenkorsia niin kuin vinkkinä vaan saattamalla museolle, että antakaa meille niin kuin jotain. Tiedätkö, että saisi edes jonkun minkä. No, mut anyways, mä otin ihan pihalla, tää rokkaan. Tää oli tosi hyvä. Tässä on nää pallerot, että kuinka paljon meillä on aikaa, että me saatiin tää niin jossain puolessa ajassa. Nyt me juuri päästään pois täältä, me selvitettiin neljäs huone. Vapaus koittaa. Niin. Selvitettiin. Se oli ihan siis todella vaikea. Hyvä että oli, koska siis... se on tosiaan ajateltu, että sitä voi myös tehdä sellaiset, jotka ammatikseen tekee pakohuoneita no tai käy läpi. Joo. Meillä oli toi toinen huone oli ihan mahdoton. Joo, se on vähän siinä on yksi juttu, mikä täytyy lähteä aukeamaan, että se huone aukeaa. No, nyt voit painaa siitä tarkastella tuloksia. Eli 6700 plus sit vielä toi teidän tehtävän, eli 6800. High five. 6800. No se on yli puolet. Ihan hyvin vedetty. Mutta oli ihan sairaan hauska. Erittäin niinku semmonen kuumottava, niinku noitten pitääkin olla. Joo. Joo, sit kyllä hiki tuli. Ja siis todella hyvä. Sellainen oli Bukstaavi. Siis kattokaa tuota rakennusta. Se on aikaisemmin ollut apteekki. Ja nyt siitä on tehty siis tosiaan museo. Ja se oli erittäin mukava käydä. Niinku se on tosi niinku esteettinen, kaunis ja... Kiinnostava, kyllä. Ihan hirveästi uutta informaatiota. Ei ihan ensimmäisenä uskoisi, että niinku, jos sulle ajatellaan, että niinku, et menisitkö suomalaisen kirjan museoon, että se voi oikeasti olla noin kiinnostava. Ja viihdyttävä. Viihdyttävä niin. Ennen kaikkea. Tosi ei ollut sellaista niinku, homehtunutta meininkiä. Ei, toi on tosi niinku fresh. Joo, ja toi ennen kaikkea tuo pakohuonehan tietysti oli tosi erikoinen lisä tuohon noin. Niin, ja tommonen niinku moderni myös, voiko niin sanoa, mutta siis tollas niinku... Ei ole ennen nähty varmaan missään museossa, ainakaan ei. Suomessa. Niin, en mä ainakaan aikaisemmin törmännyt. Jos niinku jengi sais, niinku muutkin museot sais tästä vähän ideaa, niin tätä varmaan pystyis soveltaan. Ihan varmasti, erittäin, joo. Erittäin tervetullut. Mm, vinkkenä kaikille muille museoille. Taisi kuulua kuitenkin tuohon lipuhintaan. En mä tiedä sitä. Siitä mä en ole ihan varma. Niin. Museokortilla joka tapauksessa taas. Joo, kyllä. Se on tärkeä mainita. Niin. Mutta nyt me lähdemme itse asiassa Jyväskylää kohden. Tuli viestiä, että meidän pitää ajaa jonnekin parkkihalliin ja siellä tulee sitten, että mikä meidän seuraava ohjelmanumero on. Sieltä tulee ohjeet. Kyllä. Joo, pitää tässä soittaa johonkin tiettyyn numeroon. Niin. Tässä on 2,5 tuntia ajoa, joten eikä lähdetä. Noin. Let's go.